Mä luen ensimmäisenä runon Te uskotte. Mä kirjoitin tämän, kun poikani Arska täytti 33 vuotta, hän mikä istuu tuossa noin vieressä. Te uskotte ydinaseisiin, te uskotte ydinpelotteeseen, te uskotte asevarusteluun, Hiroshiman ja Nagasakin nimeen. Te uskotte ohjuksiin, te uskotte pommikoneisiin, te uskotte drooneihin, joukkotuhonnan pyhään nimeen. Te uskotte oikeuteen pommittaa vihollisvaltioita kivikauteen. Te uskotte vihaan ja viholliskuviin, vapauden ja demokratian nimeen. Te uskotte kutsumuskohtaloon, te uskotte jatkuvaan kasvuun, te uskotte öljyyn ja dollariin, Washingtonin ja presidentin nimeen. Te uskotte jonkun toisen kykyyn päättää omasta ainoasta elämästämme aina itseämme paremmin. Te luotatte maireisiin militaristeihin. Minä uskon ihmiskunnan enemmistön tahtoon ja kykyyn elää rauhassa. Sitten seuraava runo. Minä en vaikene. Asevarustelun ja sotaisuuden kautena NATO-intoilijoita, rasisteja ja fasisteja ylennetään maamme ykköskastiin. NATO-eliitti palkitaan viroin ja mitalein. Asevarustelun ja sotaisuuden kautena sodan vastustajia syrjitään, pudotetaan Pohjolan petturien pohjakastiin. Vaalitaanko perinteitä vangitsemalla? NATO-eduskunnan, NATO-hallituksen, NATO-pressan, NATO-median ja pelotellun NATO-kansakunnan ikuinen onni löytyy asevarustelusta. Liittolaisen luoteihin luotetaan lujasti. Militaristinen rasistihallitus selittää, naruttaa ja puhdistaa mainettaan. Selvityksellä saa sopivia sijaissyyllisiä. Siivoamatta somasti jää fasistin oma pää. Kansallinen itsetunto on vieteriukko. Se heiluu vallanpitäjien oman hyödyn, mielihalujen ja kylvämien pelkojen mukaan. Asevienti on teon sotapropagandaa. NATO-yhteiskunta synnyttää kuitenkin itse oman toisinajattelunsa. Rauha on rakkauden rohkein olotila. Alas fasismi, alas rasismi. Sitten Töölönlahdella. Totuus rönötti Tölikänlahden rannassa. Pahalta dunkaten, paskat pöksyissä. Totuus tsittasi ypöyksin yksinään. Kukaan ei kaivannut enää haisevaa totuutta kiusakseen. Valhe vaelsi hyvältä haisten, vaniljajätskiksi väärennettynä, tyylikkäänä fillaritiellä ohitse. Kaikki kaipasivat visertävän valheen viehättävään vaikutuspiiriin. Maailmassa kaikki ei ole sitä, miltä maistuu, kuulostaa, näyttää, tuntuu tai tuoksuu. Ja sitten viimeiseksi minä unelmoin. Minä unelmoin siitä aurinkoisesta päivästä, jolloin vähävaraisten nöyryytys lakkaa, jolloin vammainenkin on ihminen, jolloin arvokas vanhuus on subjektiivinen oikeus. Minä unelmoin siitä kauniista päivästä, jolloin luotiliivipukumiehet jättävät hallitukset, parlamentit ja palatsit, jolloin sotilasliitot sementoidaan kallioon. Minä unelmoin siitä lempeästä päivästä, jolloin työtä riittää kaikille sitä tarvitseville, jolloin kodin katto löytyy jokaisen katseltavaksi, jolloin köyhien leipäjonat ovat kadonneet. Minä unelmoin siitä onnen päivästä, jolloin sodat ja sorto ovat loppuneet, jolloin syrjintä ja osattomuus ovat kaikonneet, jolloin oikeudenmukaisuus kukkii. Minä unelmoin siitä riemun päivästä, jolloin meret ja metsät ovat puhdistuneet, jolloin näen jälleen taivaan puhtaan sinen,
jolloin rakkaus korvaa kulutuksen. Jos minä vain unelmoin yksikseni, maailmassa mikään ei muutu. Jos minun maailmassani ei ole tilaa muille, maailmassa mikään ei muutu.